Meillä on tässä Elmo, joka just hoiti 3-3 Mind, Body and Fitness Forza Bancrossin kanssa. Onneksi olkoon. Kiitos. Kysytään tämmönen urheilukysymys nyt, eli mikä fiiliksi tämän suorituksen jälkeen? Loistavat. Erittäin tyytyväinen omaan suoritukseen. Tultiin tekemään oma juttu ja oma ennätys. Miten se kolmas kaaros siinä toisella kierroksella onnistui? Meni melkein 2 kertaa paremmin kuin oletin. Jos puhutaan näistä menestyksen salaisuuksista nyt, niin mikä jätkään treeniohjelmaan kuuluu viikoittain? Onko niinku paljon bodypumppia, fitnessia, spinningia? Kyllä. Pyöritään vaan. Monta kertaa päivässä? Joo, 5 päivässä. No okei, jos puhutaan nyt oikeesti silleen, niin mikä jätkän treeniohjelma on oikeesti Freikin suhteen? No 5 kertaa viikossa ja 2 tuntia Monnarilla. No, sekö riittää? Venyttelyt, muut hoituu. Joo. Kyllä kannattaa tehdä hauiksia ja syödä luomua.